Hello, hello, heippa hei. Nyt tulee todelliseen testiin aivan uuden outokainen Jay Nutritionin fitness-tukun Off the Hook PVO Shotti. Brutal Berries makuna. Ja mä olen, tilanne on niin, että mä oon ihan sika väsynyt. Mä oon koko päivän tehnyt töitä. Syönyt huonosti. Olen dietillä. Väsyttää. Ja ollaan lähdössä tästä mökille ajelemaan autolla tonne Saloon päin. Otetaan nyt tällä hetkellä tässä olotilassa, testataan off the hookia, eli tää on tää pienen pieni pre-workout shotti, jossa on 200 milligrammaa kofeiinia, eli vastaan on varmaan yli 2-3 kuppia kahvia. Täällä on 3 grammaa sitrulliinia, 2 grammaa beta-alaniinia, 1 gramma arginiinia, 400 milligrammaa tyrosiinia, B6-vitamiini, B12. Katsotaan, miten tää potkii. Tää on ihan kylmää. Mä oon just tän itse asiassa saanut tuolta postista haettua tän paketin. Siellä oli oikein kunnon setti näitä. Ja hörpätään tää ja kuvataan sitten puolisen tunnin kuluttua, kun ollaan tuolla liikenteessä, että minkälainen fiilis Nyysiksellä on tän shotin jälkeen. Okei, nyt menee ykkösellä. Hoplaa. Oli muuten tiukkaa. Maku jää, mukava maku, ja sitä oli lämmintä. Mukava maku jää tästä, toi mansikka tai marjojen maku jää tuonne kielen päälle, että ei suoranaisesti ollut mikään ällöttävä maku. Aika tujua kyllä, että tää tuntuu vähän semmoista esanssilta, mehuesanssilta. Katsotaan puolen tunnin päästä, miten Nyssis, missä virkeysasteessa. Nyt on niin kuin jos 1-10, 10 on huippuvirkeä ja 1 on tosi väsynyt, niin mä oon siinä varmaan 3-4 kohdalla. Katsotaan puolen tunnin päästä. Palataan. No niin, nyt ollaan täällä kello 18 Turun Maltaarin ruuhkassa. Ja täytyy sanoa, että fokus on hyvä. Tästä on nyt semmoinen 25 minuuttia about valttia rallaa, niin kuin sanotaan suomen kielellä. Siitä, kun mä nappasin sen shotin. Ja kieltämättä nyt on keskittymiskyky parantunut, havainnointikyky on kuin gepardilla, eli jos tuolla nyt yhtään gaseleja pyörisi, niin mä olisin ensimmäisenä hampaa tupottamassa niiden peffoihin ja raahamassa niitä puuhun syötäväksi. Eli kieltämättä toimii. 200 milligrammaa kahvia, kofeiinia ja kaikki nämä tauriinit, muut alaliinit, läläliinit ja pölöliinit, niin tuntuu kyllä potkivan. Nyssis on ihan nyt semmoisessa uudessa vireystasossa ja otetaan jälleen se tasomittari. 1 väsynyt, 10 super focus, niin mun täytyy sanoa, että 9,5. Tästä enää puolikas aste, niin mä rupean näkemään tähtiä, tai siis mähän näen vain yhden tähden, kun katson peiliin. Tää on niinku molten lava, baby! Don't behave! Tää toimii. Ei muuta kuin ostamaan vaan tätä hotshottia itselleen, koska tuntuu potkivan. Ja voi vain kuvitella, miten treeneissä fokus, pumppi ja voimatasot kyllä pärähtelee ihan uusille leveleille. Ei mitään. Tässä oli meikäläisen testi. Tää oli tämmönen hyvin arkinen testi. Otetaan väsynyt Nyssis ja imastaan tommonen shotti ja katsotaan, miten off the hook pörisee sitä tuolla liikenteessä. Ja näyttää ihan hyvin toimivan. Niin kuin huomaatte, puheesta ei tule loppua laisinkaan. No niin, nyt on pakko lopettaa. Kiitos teille kaikille, että jaksoit seurata ja hauskaa viikonloppua. Tai mikä päivä nyt sitten teillä siellä onkaan sillä hetkellä. Hauskaa päivänjatkoa. Hei!